Kyllä, ja Kokkolan soutumainen sen kun kasvaa. No niin, Tervakaupunki ja Soutukaupunki. Ja tämähän on vähän niin kuin, oi ylivoimaa, eikä mitään tuupikin eikä mitään. Itse ei ole täällä kuuntelkaan. Nyt lipuu Kokkolan vene tuota maaliin ja näin on sitten voitto selvitetty. Ja vielä taputus tähän siltaan, niin sitten on homma selvä. Meillä on